naamakuvia. Isot määrät kovartalokuviakin löytyy. Niin, oikeesti. Miltä se tuntuu? On tää ihan älytöntä. En mä tiedä itse. Rupeeko tää ärsyttää, kun naamataan sasua? Mites tytöt, rupeeko ärsyttää, että on noin monta sasu? Miltä tuntuu olla? Sä oot vähän niinku oikeesti tällainen teini-idoli. Miltä se tuntuu? Kysytään sultakin, sulla on ollut, näytä tuot sun heittokättä vähän, se on oikeesti ollut ihan hyvässä niinku tunnossa. Tässä on oikeesti, se on osunut aika kivasti tässä turnauksessa. Lupatko jatkoon? No, sä ensin kysytään se, että lupatko, että heittovirrat pysyy samanlaisena? Luvataan.